toiseksi pyöräreitti kannattaa suunnitella hyvin etukäteen. Esimerkiksi jos Euroopassa pyöräilee, niin eurovelo.org on semmoinen sivusto, josta löytyy Euroopan pyöräreitit. Pyörämatkalle kannattaa suunnitella realistiset päivämatkat ja mielellään myös useita vaihtoehtoja. Et jaksaminen vaihtelee tosi paljon eri pyöräilypäivien välillä ja sääolosuhteet myös vaikuttaa siihen, että on mukava, jos on niin kuin eri mittaisia vaihtoehtoja, mitä voi sitten jaksamisen mukaan päivän aikana pyöräillä. Retken varustelu kannattaa tehdä reitin ja päivämatkoja mukaan, eli ihan lyhyet pyörämatkat, viikonkin reissun kohtuullisilla päivämatkoilla voi tehdä ihan tavallisella työmatkapyörällä ja tavallisilla urheiluvaatteilla, mutta sitten jos haluaa oikeasti polkea monta viikkoa ja pidempiä matkoja päivässä, niin haluaa varmaan panostaa varusteisiinkin vähän enemmän, se tuo mukavuutta sille retkelle. Retkellä myös tankkaus on tärkeää. Eli pitää muistaa syödä ja juoda usein, ja varsinkin jos on pidemmästä matkasta kysymys, niin se on tärkeää, että palautuu sitten päivien välillä ravinnon ja juoman avulla. Mun mielestä siinä pyöräilypäivän aikana ihan urheilujuomat on aika hyviä, että sitä nestemäisessä muodossa sitten vähän energiaakin, niin sitä on helppo juoda siinä pyörän selässä. Viimeisenä vinkkinä, niin pyörämatkailu voi aloittaa ihan läheltä, eli meillä on tuo naapurimaa Viro, jossa on tosi loistavat pyöräilyolosuhteet ja sinne on helppo päästä laajuvalla, ei tarvitse lentää polkupyörän kanssa. Sinne on helppo tehdä ihan vaikka pitkiä viikonloppumatkojakin. Mä oon pyöräillyt Länsi-Virossa ja Saarenmaalla. Siellä on ainakin tosi kauniita maalaismaisemia ja tosi kauniiksi laitettuja pihoja.